Aleksi Mikkonen on tosiaan nimi ja toimin tässä korjauspartnereilla meidän Varsinais-Suomen toimipisteen aluejohtajana ja lisäksi vastaa sitten meillä ylläpitopartneripalvelun kehityksestä ja tuotannosta. Oma tausta, olen rakennusinsinööri koulutukseltani ja korjausrakentamiseen erikoistunut. Sen lisäksi olen rakennusterveysasiantuntija ja muun muassa olen oman lopputyöni tähän liittyen tehnyt kiinteistön ennakoivaan kunnossapitoon ja mitä hyötyjä ja mahdollisuuksia sillä on. Lisäksi minulla on käytännön kokemusta sit ihan teollisuustoimijoiden niistä arkihaasteista ja mahdollisuuksista myös sen kiinteistön ja tuotannon kunnossapidossa. Tosiaan lähestytään tätä aihetta meidän ylläpitopartneripalvelumallin kautta ja katsotaan mitä haasteita ja miten tämä ylläpitopartneri sitten ratkaisisi näitä kunnossapidon asioita. Esityksen sisältö tosiaan käydään hieman ensin läpi, että miksi se kiinteistön ja lisäksi myös sen tuotannon korjaus ja ylläpito kannattaa tehdä suunnitelmallisesti ja ennakoidusti. Mitkä sitten on ne haasteet siihen suunnitelmallisuuteen ja miten tämä meidän mainittu palvelumalli sitten ratkaisee niitä haasteita. Sen lisäksi käydään myös niitä digitalisoitumisen mahdollisuuksia läpi. Kiinteistön korjaushankkeet ja se kiinteistön pito kannattaa tehdä ajoissa suunnitelmallisesti, hallitusti ja ennakoidusti. Tästä aiheesta paljonkin ollut mediassa kirjoittelua ihan niin kuin viimeisen vuodenkin aikana ja tämä aihe on nostanut päätään merkittävästi. Ja erinäisiä mielipidekirjoituksia ja kannanottoja on paljon itsekin löydettävissä. No mä oon ottanut tähän nyt esimerkiksi tämän Rakennusteollisuus RT:n Aleksi Randelin artikkelin. Se on sen verran pientä suhrua, että ette varmasti näe lukea, mutta tästä esityksestä pääsette sen lukemaan tai sitten ihan Rakennusteollisuuden nettisivuilta. Mutta kuitenkin tavallaan se taustana tähän, mutta käydään ehkä muutamat pääpointit läpi, minkä takia se kannattaa tehdä ajoissa se kaikki kiinteistönpito ja tuotannon kunnossapito. No ihan ensinnäkin se suunnitelmallinen tai suunnitelmaisuus mahdollistaa kustannusten jakamisen laajemmin kiinteistöjen ja niiden tuotantolaitteiden elinkaarelle. Eli kun mennään siitä yksittäisten korjausten hallinnoimisesta ja hätäkorjauksista siihen suunnitelmallisen tekemiseen, niin pystytään myös isommassa aikaikkunassa niitä isompia investointeja jakamaan järkevästi ajallisesti, joka tarkoittaa käytännössä siis sitä, että vuosi- tai kuukausikohtaiset kustannukset saadaan järkevimmiksi ja optimoitua. Tämmöiset hätäkorjaukset saattaa tulla kyseeseen, jos oikeasti viivytellään niiden merkittävien korjausten tai sen kunnossapidon suhteen. Se tarkoittaa yleensä sitä, että niitä ei pystytä suunnittelemaan niitä korjauksia, vaan ne tulee yllättäen eteen ja se näkyy saman tien sit myös siinä hintalapussa. Ja monesti ne yllättävät korjaukset, niin ne ei tavallaan kataa sitä korjaustarvetta kokonaisuudessaan. Eli kun tehdään yksittäinen pieni korjaus, niin se ei poista sitä tarvetta, että pitää kuitenkin sen iso korjaus tehdä. Ja silloin tässä tulee niin kuin päällekkäisyyttä tässä korjaamisessa ja sitä kautta ylimääräisiä kustannuksia. No sitten tietysti isona tärkeänä asiana on se, että tämmöinen oikeasti pitkän tähtäimen suunnitelma siihen kunnossapitoon, niin varsinkin näinä aikoina, kun eletään taloudellisesti epävarmoja aikoja, niin rahoituslaitoksetkin on hieman varovaisempia ja mittaa niitä riskejä eri tavalla. Ja kun meillä on pitkä suunnitelma siihen tulevaisuuteen, pidempi aikaikkuna, niin pankitkin katsoo, että ne riskit on hallittu paremmin, ne on hallinnassa, joka tarkoittaa sitten ihan suoraan sitä parempaa lainansaantikykyä, ja kun sitä lainaa saadaan, niin paremmat lainaehdot siihen. Tässä on yksittäisiä nostoja siitä, että miksi se suunnitelmallisuus on sitten vaikeaa. Kuitenkin monet tiedostaa sen tärkeyden ja mahdollisuudet. No, niin kuin mainittua, niin monesti se aika saattaa niin kuin ihan kokonaan kulua niin yksittäisten selvitysten ja korjausten kilpailuttamiseen ja hoitamiseen. Silloin ei jää aikaa sille suunnitelmallisuudelle. No sitten tämäkin on tyypillistä varsinkin niissä omissa kohteissa, missä on ollut mukana, niin sitä kunnossapitoa ja korjaamista tehdään niin kuin ehkä kuukausi,
tyypillisesti ehkä enemmänkin niin kuin vuosi kerrallaan. Laaditaan aina tulevaksi vuodeksi budjettia ja mietitään, mitä pystytään korjausten ja kunnossapidon suhteen tekemään. Eli käytännössä semmoinen oikeasti pitkän aikavälin suunnitelmaisuus saattaa puuttua sieltä taustalta. No sitten tämäkin on monessa kohtaa, varsinkin pk-yrityksillä tyypillinen tilanne, että ei ole niin kuin sitä nimettyä kiinteistöpäällikköä tai kunnossapidosta vastaavaa henkilöä, vaan joku tuotannon henkilökunnasta hoitaa sitä otona. Ja sehän tarkoittaa silloin sitä, että sitä tarvittavaa resursseja ei aina ole käytössä siihen suunnitelmallisuuteen nimenomaan. No sitten tämäkin on tullut vastaan monesti, että kiinteistövuokrasopimukset on oikeasti todella monimutkaisia, tai ne vastuut siitä kunnossapidosta ja korjaamisesta, niin ne ei ole todellakaan selkeitä. Ja jos verrataan niin kuin tavalliseen asumispuoleen, niin ne vastuut on monesti sälytetty paljonkin sille vuokralaiselle, eli sille toimijalle, kuka siellä sitä teollisuusliiketoimintaa harjoittaa siinä kiinteistössä. Ja yleensä ne kirjaukset on niin monimutkaisia, että sitten joudutaan vähän ammattilaisten juristien kesken niitä selvittää, että mikä nyt oikeasti kuuluu kenellekin sitten. No sehän itsessään jo hankaloittaa todella paljon sitä suunnitelmaisuutta. No tämäkin tyypillinen asia, eli kiinteistökunnossapitoon ei ole välttämättä kunnollisia järjestelmiä. Ja sitä kiinteistön puolta yritetään hallita sen tuotantolaitteiston kunnossapito-ohjelmalla. Ja silloin kun sitä järjestelmää tai alusta ei ole rakennettu siihen niin kuin kokonaisuuteen tai siihen kiinteistöpuoleen, niin sinne jää monesti aukkoja. Ja se niin kuin ei edesauta ainakaan sitä toimintaa. Ja niin kuin Tarukin tuossa mainitsi, niin yleensä on kyse aina on kyse kokonaisuudesta, ei pelkästään niistä tuotannon laitteista, vaan se kiinteistö ja ne tuotantolaitteet, ne on yhdessä yksi kokonaisuus ja ne on oikeasti siihen liiketoimintaan ja sen kannattavuuteen vaikuttavia tekijöitä, mutta monesti sitä ei mielletä tällaisena sitä tilannetta. Meidän ratkaisu tosiaan on sitten tämä ylläpitopartneripalvelumalli. Ehkä miten nyt tämä konkreettisesti sitten eroaa siitä Tarun esittelemästä yhteishankemallista, niin tämä on se jatkuva toiminta siellä taustalla, eli sitä kiinteistönpitoa ja siihen tarjottavaa tukea. Ja Tarulla sitten ne yhteishankkeet enemmänkin niitä projekteja, eli niitä korjaushankkeita, mutta tämä on tosiaan sitä prosessia siellä taustalla, miten hallita sitä tuotannon ja kiinteistön kunnossapitoa. Mutta meidän niin kuin lääke tähän on se, että yhdessä meidän kanssa selvitään se kiinteistön todellinen nykykunto ja sitä kautta se korjaustarve. Ja otetaan huomioon myös ne tuotantolaitteet, ei pelkästään sitä kiinteistöä. Se ajaa sitten siihen, että pystytään ennakoimaan niitä korjauksia, eli tehdään ne oikeat korjaukset oikeaan aikaan ja oikeassa laajuudessa, ei ylikorjata eikä alikorjata. No sitten tietysti se ei riitä, että kartoitetaan se nykytilanne ja tehdään joku suunnitelma, vaan kyllä siihen tarvitaan niin kuin seurantaa ja me tarjotaan meiltä siihen kiinteistö- ja tuotannon ylläpitoon asiantuntijatukea. Taru mainitsi, että yksi henkilö ei voi kaikkea tuntea, mutta me tarjotaan yksi keulahenkilö siihen asiakkaalle ja sen keulahenkilön taustalla on meidän koko osaamisrepertuaari käytössä. Miksi näin? Niin se on paljon helpompaa teille asiakkaille oikeasti olla yhden henkilön kanssa tekemisissä kuin se, että meiltä 10 eri tyypin kanssa. Silloin se viestintä on paljon suoraviivaisempaa ja asiat tulee tehtyä. No sitten tietysti niin kuin mainitsin, niin seurataan ja tuetaan sitä reaaliaikaisesti sitä kunnossapitoa. Pidetään sitä suunnitelmaa ajan tasalle niin, että se ei pääse vanhentumaan. En mene tähän sen tarkemmin, että mikä se meidän sopimustekniikka tässä on, koska aika juoksee, mutta edellä mainitut asiat sisältyy ja sitten lisäksi tähän meidän palvelumalliin sisältyy digitaalinen alusta, jolla sitten hallita sitä kaikkea. Ollaan nimetty tämä meidän alusta kiinteistömuistiksi ja tässä ehkä muutamia nostoja, mitä se sisältää. Nyt ei ole mitään videodemoa aikateknisistä syistä, mutta muutama kuvan kaappaus. Eli käytännössä ajatuksena se, että kaikki kiinteistöt, rakennukset, rakennusosat on samassa paikassa hallittavissa ja sinne on aina pääsy, kunhan on internetyhteys, pääsee kännykällä
tietokoneella tähän portaaliin kiinni ja pääsee näkemään reaaliaikaisesti omat kiinteistönsä ja sen tuotantolaitteensa. Ja sitten tietysti se kunnossapitosuunnitelma niille. Ja se on nimenomaan reaaliaikainen ja sitä pääsee seuraamaan. Se seuranta on tässä myös se tärkeä asia. Niin kuin mainitsin, niin monestihan ne kiinteistön ja tuotannon laitteiden kunnossapitoasiat on jonkun eri järjestelmän tai alustan takana. Mutta muun muassa tässä meidän ratkaisussa niin ne on yhden ja saman alustan kautta järjestelmän alla. Se ajaa sitten siihen, että kunnossapito käsitellään jatkossa yhtenä kokonaisuutena eikä erillisinä palikoina tuotantoa ja kiinteistöä. Sieltä saadaan tarkat tiedot huoltotöiden kestoista, vikojen määrästä, laitteiden käytettävyydestä jne. Niin kuin mainittua Tarunkin puheessa, niin näillä seurannoilla ja kaikilla automatisoinneilla niin saadaan ne tuotannon seisakkiajat minimiin. Pystytään ne korjaustoiminnat ajoittaa ja myös ne seisakkiajat ajoittaa optimaalisesti. No sitten tietysti kukaanhan ei voi ulkomuistista hoitaa isoja kokonaisuuksia ja tehdä säännöllisiä toimenpiteitä. Tai voi, mutta haastavaahan se on. Tämmöinen digitalisoituminen tietysti ajaa siihen, että pystytään niin kuin eri automatiikkoja sinne ajamaan, muun muassa työmääräyksistä, muistutuksista ja raportoinneista. Ja tällä saadaan se toiminta oikeasti ennakoivaksi siinä huoltotoiminnassakin ja päästään siitä reaktiivisesta ongelmankorjauksesta pois. Kun kaikki on suunnitelmallista ja ennakoitua ja myös niin kun sitä päästään seuraamaan jostain alustasta, niin kiinteistö- ja tuotantolaitteiden elinkaarta pystytään pidentämään, kun tehdään niitä oikeita asioita oikeassa laajuudessa ja oikeaan aikaan. Ja tämähän ajaa sitten välttämättömästi siihen, että toiminta muuttuu kustannustehokkaammaksi ja ne eurothan siinä liiketoiminnassa aina ratkaisee. Tämmöiset etävalvonta- ja automaatioasiat mahdollistuvat myös ja energiaa päästään seuraamaan ja sitä kautta kun meillä on dataa, niin päästään optimoimaan sitä paremmin. En mene siihen sen tarkemmin, Jukka käsitteli aihetta aika laajasti. Mutta myös sitten niin tämä digitalisoituminen mahdollistaa tämmöiset avoimet rajapinnat, eli ei tarvitse kaikki välttämättä olla tuotettu siellä omalla alustalla, vaan kun on tämmöinen avoimempi maailma, niin pystytään eri järjestelmistä tuomaan sitä dataa eri alustoille. Ja se tavallaan mahdollistaa sen, että semmoisia päällekkäisiä alustoita ei tarvitse rakentaa. No, kun on asiantuntija käytössä ja jokin alustakin siihen, niin silloinhan se päätöksenteko muuttuu oikeasti tietopohjaisemmaksi. Lähdetään semmoisesta mututuntuma-ajattelusta pois ja tehdään oikeasti faktan perusteella niitä päätöksiä. No tietysti sitten niin kuin mainintana, että tämmöisellä digitalisoitumisella mahdollisuudet on lähes rajattomat. On IoT-antureita, niin kuin älylaitteita, millä pystytään mittaamaan eri asioita. Tekoälyn avulla niitä pystytään oikeasti niin kuin mahdollistamaan tai muuttamaan johonkin niin kuin konkreettisen muotoon niitä ja optimoimaan niitä asioita. Ja sitten on tietysti virtuaalitodellisuus, millä pystytään isossakin tuotantokiinteistössä mallintamaan asioita ja ihan päästään niin kuin seikkailemaan siellä vaikka 3D-lasit päässä ilman, että ollaan fyysisesti itse paikalla. Näitä on ihan pilvin pimeä näitä mahdollisuuksia, mutta ehkä nostoina nämä. Ennakoiva ylläpito ja se, että oikeasti oikeat asiat tehdään oikeaan aikaan ja saadaan sinne päätöksentekoon ja investointeihin ne perusteet kuntoon, niin varmasti sitten päädytään oikeisiin ratkaisuihin. Kyllä, ja korostan vielä loppuun sitä, että ajatellaan sitä asiaa yhtenä kokonaisuutena. Ja silloin se mahdollistuu se suunnitelmallinen tekeminen.